No niin, morjesta, tervetuloa Lämpötubeen. Tällä kertaa ollaan täällä konepajalla. Mikäs konepaja tää oli? Konepaja Vuohensilta. Kyllä, Tampereella. Ja tässä on Timppa ja sitten on Lauri. Lauri pyörittää kans myös tuommoista YouTube-kanavaa. Joo, mulla on tässä tämmönen pieni spin-off tässä samoissa tiloissa, tämmönen kuin Hydraulic Press Channel. Mekin tehdään YouTube-videoita. Kyllä. Paljonko teillä on seuraajia? Meillä on tuolla puristusjutulla meillä on 2,1 miljoonaa tilaa ja sitten kakkoskanavalla, mihin tehdään vähän tästä konepaja myytinmurta ja crossover-sisältöä, niin siellä on reilu 500 000. Aivan. No, teillä on vähän enemmän kuin meillä. Ja sitten pikkuhiljaa. Meillä on kohta 200. Tämän videon jälkeen vähän enemmän. Yes. Hei Timppa, miten te päädyitte ilmalämpöpumppuun? Joo, ihan tämmöinen hyvien kokemuksien kautta, että mulla on semmoinen 30 vuotta vanha omakotitalo tuo, mikä on vesikeskuslämmitteinen. Ja kyllähän se toimiva paketti on sinänsä, mutta mä laitoin sinne, laitotuttiin 3 vuotta sitten ilmalämpöpumppu sinne yläkertaan ja itse asiassa 3 vuotta, niin sen jälkeen ei ole vissiin öljyauto käynyt kertaakaan. Se on todella tehokkaasti siellä kyllä lämmittänyt meidän kämppää ja ennen kaikkea kesällä viilentänyt. Että on tosi hyvä kokemus. Joo. Ja karkeastihan tämmöisissä niin kuin ilmalämpöpumppukohteissa niin semmoinen 30-50% pienennetään lämmityskustannuksia. Et tietenkin tämmöisellä konepajalla pitää olla vähän eri laitteet kuin siellä kotona. No, mitenkäs teillä on teillä ei ole vesikiertoista lämmitystä täällä? Ei, täällä olisi tämmöinen järjestelmä tuon yhteisrakennuksen kanssa ja se purettiin tästä pois joskus vajaa 10 vuotta sitten. Ja meillä on ollut täällä niinku sähkölämpärit, millä me on tehty tämä, koska tässä olisi vaatinut aika iso investointi. Tänne olisi pitänyt rakentaa joko uusi öljykeskuslämmityssysteemi, tai varmaan jossain kohtaa suunniteltiin jotain muutakin, mutta tämä on varmasti hyvä tämä ilmalämpöpumppu nyt. Kyllä. Tämmöisissä hallitiloissa, missä ei ole vesikiertoista järjestelmää. Tämä on oikeastaan ainut ratkaisu, kyllä, jos on sähkö tai öljy. Tämä on edullinen. No öljylämmitys on aina vesikiertoisella kyllä, että siellä. Mutta toki niihinkin voi laittaa. Kyllä. Ja sitten tässä on ekstra herkku vielä, että koska täällä tietysti painetaan päämärkänä kesälläkin hommia, ilmanlämpö nousee pelkästään se työtahdin mukaan, niin tällä voi myös viilentää. Kyllä. Oliko teillä niinku mitään semmoista, että tavallaan sen konepaja työn takia niin pitäisi olla joku tietty lämpötila kesällä? Että kyllä joo, 20 astetta olisi se optimilämpötila. Okei. Mittatarkkuus pysyisi sitten niin nimenomaan, kyllä. Et sen takia toi viilennys on hyvä. Kyllä. Ja sitten Noijon kanssa, noissahan on osassa noissa Jyrsin koneissa, niissä on lämpöpumput noissa sähkökaapeissa, jos on kuuma sisällä, niin ne kuumenee noi laitteetkin. Joo. Et sekin, että jos täällä on törkeän kuuma, niin noi laitteiden jäähdytyskin on hankalaa. Eli tämä Lämpö Ykkösen palvelukonsepti on todella edullinen tapa hankkia tämmöinen. Se on ilman muuta kannattaa kysyä Lämpö Ykköseltä tämmöinen diili tähän hommaan. Tämä on tosi hyvä. Kyllä, joo. Et käytännössä meillä voi lähteä modernisoimaan järjestelmän jopa ilman investointia. Aivan. Ei tarvitse laittaa siihen heti isoja rahoja. Mutta siitä kannattaa kysellä lisää. Ei muuta kuin kiitoksia ajasta. Palataan seuraavaan videoon, katsotaan mitä me keksitään Laurin kanssa täällä. Ollaan kuitenkin, tuossa on toi Hydraulic Press lähellä. Niin. Jäiköhän sinne jotain keksitä. Kyllä. Jes, kiitoksia. Palataan asiaan. Morjes.